No niin, nyt ollaan live-tilassa ja odotetaan vielä, että Teemu pääsee sieltä hyppäämään kyytiin. Just tuossa Teemu sanoi mulle Zoomissa, kun nauhoitetaan myös podcasti tässä samalla, että onhan sulla rekki päällä. Ja totesin, että ei ollut, että kiitokset Teemulle jo nyt. Ja nyt Teemu siellä pyysi mukaan. Yes, rekki on no, päällä. Rekit on päällä, niin sit mennään. Sit mennään. Hei, ihan mahtava päästä sun kanssa taas juttelemaan ja tervetuloa kaikille linjoille kuulemaan tänään seksuaalisuudesta. Ai että, on kyllä makiaan tässä koko päivä fiilistellyt, että meillä tulee hyvät turinat kyllä, niin tärkeä aihe. Nimenomaan tärkeä aihe ja semmoinen herkkä ja moniulotteinen ja joillekin mahdollisesti myös jossain määrin traumaattinen ja haavoja sisältävä, luultavasti enemmän tai vähemmän meille kaikille, niin toivon, että voidaan tänään jotenkin avata tätä aihetta sellaisella herkkyydellä, kunnioituksella ja samalla sellaisella jotenkin inspiroivalla otteella. Ja ihan ekana, Teemu, haluaisin sunkaan puhua just vähän niin kuin seksuaalisuuteen liittyvistä myyteistä, ehkä vähän sellaisista ääneen sanomattomista mukatotuuksista, että miehen pitäisi aina olla valmiina ja miehet haluaa vaan seksiä tai naisen pitää täyttää miehensä tarpeet tai se lähtee muualle tai että vaikka seksin pitäisi aina mennä omalla painollaan, niin tuleeko sinulla mieleen jotain muita tällaisia tyypillisiä myyttejä ja mitä ne niinku tekee meidän seksuaalisuudelle, jos me pidetään näitä siellä meidän alitajunnassa vähän niinku totuuksina? Kyllä, heti tärkeäseen kyllä kulmaan lähdetään liikkeelle ja kyllä mä niinku itse näkisin, että varsinkin miehen näkövinkkelistä ja miehelle ehkä kertyneistä just niistä alitajuntaisista malleista, niin aika usein siellä voi olla. Ja vaikkei sitä niin kuin tässä hetkessä edes allekirjoittaisi, mutta se on niin syvällä siellä, että sitä ei välttämättä edes hoksaa, että se vaikuttaa. Mutta kyllä aika isosti on olemassa edelleen semmoinen, että mies on vahva ja mies on semmoinen jatkuvasti kykeneväinen kaikenlaisiin asioihin. Ja siitä ehkä tulee myös semmoinen ajatus, että sitten kun mennään tuonne seksuaalisuuden alueelle, mennään ehkä jopa sinne seksiin asti, niin semmoinen ehkä mielikuva voi olla monella miehellä piirtynyt, että tietyllä tavalla sitä omaa haavoittuvaisuuttaan ja omaa herkkyyttään tai omaa vaikka pelkoa asiaa kohtaan tai omaa epävarmuutta ei voi näyttää. Ja mä tiedän, että varmasti moni kuulija on pystynyt ylittämään sen, mutta kyllä mä näen sen aika isona kuitenkin ilmiönä, että meillä on niin vahva mielikuva siitä, että meillä miehillä pitää pystyä, meillä miehillä pitää osata. Ja siinä on aika isosti linkittyneenä semmoinen soturi kautta semmoinen jatkuvasti vallottava henkilö tai arkkityyppi kyseessä. Ja sille on paikkansa, niin kuin sä tiedät, niin mäkin fiilistelen arkkityyppejä tosi paljon ja ymmärrän, että niissä on iso voima. Mutta jos ne aina jää päälle, että me ei nähdä mitään muuta kuin se yksi kulma ja esimerkiksi tässä se, että seksuaalisuudessa miehellä aina pitäisi olla kykeneväinen, osaavainen, näin poispäin, niin siitä ehkä helposti muodostuu tosiaan semmoinen kuva, että sit ei voi tuoda sitä omaa epävarmuuttaan tai haavoittuvaisuuttaan näkyväksi. Ja no, mun kokemus taas sitten on, että aina kun sitä pystyy tuomaan, niin se ei itse asiassa tee yhtään heikompaa, vaan päinvastoin se vapauttaa. Ja se vapauttaa myös sitä seksuaalista voimaa siinä, että se on niin hämmentävä, että monesti se, mitä me yritetään peittää, kuvitellen, että se on, tekee meistä heikomman, niin se itse asiassa tekeekin meistä vahvemman, kun me kohdataan se. Ja on niitä toki muitakin, mutta kyllä mä näkisin, että toi on aika siellä ydinjuuressa monessa muussakin teemassa sitten, että mihin liittyy vaikka erektiot sun muut, että voidaan niistäkin jutella, mutta toi on aika yleinen semmoinen, mitä huomaan, on itsessänikin huomannut sen hyvin vahvan. Ihan varmasti ja kiitos, että sanotetaan näitä ääneen ja luulen taas, että jos meillä olisi se yleisö, kenet voisi kysyä, että kuka tunnistaa näitä, että varmaan aika monta käpälää nousisi, että ehkä me voidaan niin kuin todeta tässäkin se jaettu ihmisyys, että
on ne meidän niin kuin seksuaalisuuden alueella olevat haavat, sit mitä muotoa hyvänsä, niin kaikilla meillä jotain epävarmuuksia, pelkoja, kysymyksiä siellä on ihan liittyen just vaikka siihen peniksen kokoon tai vaginan tiukkuuteen tai miltä tämä maistuu, miltä tämä haisee. Kaikki tämä, jotka on sit niitä, jotka usein tuo just sitä jännitettä ja just semmoinen tietynlainen jännitys, niin se usein vie meitä just lukkoon siitä hetkestä. Kyllä. Niin kun varmasti tiedät. Kyllä. Juuri näin. Ja toi on mun mielestä, jos otetaan ihan muutama stereotypia, ja mä ymmärrän, että aina ne stereotypiat ei toimi, mutta se, mitä mä oon huomannut just kaikista yleisimpänä, on, että miehillä on just siihen suorituskykyyn liittyvät haasteet, ja naisilla usein sitten siihen, että miltä se keho näyttää, että just omalla tavallaan siihen kauneuteen. Ja totta kai ne voi olla myös toisipäin, ei, se on aina yksilökohtaista, että mikä siellä on. Mutta jos jotenkin pitäisi summata, niin toi on se, mitä mä näen. Että miehet, suorituskyky, naiset, se kauneus ja sitten sen kanssa painiskellaan. Ja sitten ehkä yksi myytti on sellainen, että et seksi olisi vain niin kuin yhdyntä ja jotenkin onnistunut seksi kerta olisi niin kuin orgasmiin päättynyt yhdyntä. Ja mun mielestä tätäkin olisi niin tärkeä silleen ravisutella, että se seksuaalisuus on niin paljon muutakin. Ja että mitä se tekee just sille seksuaalisuudelle, jos me pidetään sitä, että onnistunut seksi kerta on just, että siellä on tullut se orgasmi ja se on päättynyt näin, niin sehän jo itsessään luo siihen aika paljon sitä painetta. Ja jos palaan vielä ihan askeleen taaksepäin, mistä säkin niin kuin puhuit vaikka niistä epävarmuuksista, joita siinä seksin, vaikka nyt ihan sen yhdynnän aikana voi nousta, että jos niitä pystyykin tuomaan esiin, niin se voi itse asiassa jopa todella paljon vapauttaa ja tehdä siitä seksistä niin kuin rakastelua. Että siinä saa tulla se emotionaalinen kohta mukaan, se nähdyksi tulo, kuulluksi tulo, hyväksyntä. Että jotenkin tuntuu sekin tärkeältä tuoda tähän, että miten moniulotteisesta aiheesta me oikeasti puhutaan. Kyllä, toi on kyllä niin tärkeä pointti ja se on jotenkin mulla huvittaa ja hymyilyttää se koko ajatuskin, että jos se määritellään silleen, että siinä kohtaa seksi alkaa, kun se penis menee sinne sisään ja siinä kohtaa se loppuu, kun se mies saa sen orgasmin, koska monestihan se niinku tulee vielä hyvin semmoisesta mies keskittyneestä kulmasta koko se homma, että miten se niinku pyritään typistämään ja pyritään tiivistämään, että tässä se on. Mutta niin kuin säkin tuossa hienosti sanoit, että se on paljon paljon muutakin ja jos me pystyttäisiin niin kuin jotenkin sitä laajentamaan, koska moni saattaa ehkä miettiä, että mitä se seksuaalisuus on. Että jos se niin kuin seksi ei ole ainoastaan se, mitä se seksuaalisuus on, niin mitä se sitten on? Ja mä itse niin kuin vähän ehkä jopa kliseisesti, mutta olen käyttänyt tosi paljon vertauskuvaa just tuohon elinvoimaan. Et se on tietynlaista elämän voimaa, joka meissä liikkuu ja haluaa ilmetä. Ja se on myös tosi kiehtovaa, että miten sillä on sit paljon paljon muitakin muotoja kuin vaikka se penetraatio, mikä on vaan niinku yksi ilmentymä sille tietynlaiselle energialle. Ja mun mielestä jo se, että sitä lähtee fiilistelemään ihan niinku laajempana ilmiönä siellä omassa kehossa, että mitä se seksuaalisuus on sulle. Miten sä koet sen oman kehos silloin, kun sä koet itsesi seksuaaliseksi olennoksi? Miten sä liikut? Miten sä jotenkin havaitset maailmaa? Mihin sulla on se fokus? Et tässäkin mun mielestä on äärimmäisen tärkeää, että jokainen ottaa vähän itselleen vastuuta, ja mä en voi sitä kenellekään sanoa, että en usko, että säkään voit, että mitä se loppupeleissä on, mutta voi vähän antaa semmoisia kysymyksiä osviittaa, että mitä muuta se voi olla kuin ehkä mitä se nyt nähdään olevan. Oh, toi on niin tärkeää tuoda esiin, ja niin kuin vääjäämättä, kun mä monesti katson aina sitä, että mistä me tullaan, mikä se mun opittu malli on, niin tässäkin tuntuu niin kuin kiinnostavalta se, että vähän niin kuin, että minkälaisen seksuaalikasvatuksen mä oon saanut, miten mä oon nähnyt, että onko tää siellä mun kodissa jotenkin ollut ihan semmoinen kielletty no, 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 miten niin kuin mun seksuaalisuuteen on suhtauduttu, että aina välillä vastaanotolla kuulen vaikka tarinoita, että jos naisella on alkanut tai nuorella tytöllä alkanut kuukautiset, että siihen on vaikka suhtauduttu, että no niin, nyt se helvetti sitten alkaa
tyylillä, että miten niin kuin luonnollista se on ollut. Mä oon itse siitä onnellinen, joskin se oli silloin kiusaantunutta, mutta mun kuukautisten alkua vähän niin kuin juhlistettiin, ja nyt mä osaan olla siitä todella kiitollinen. Mutta myös se, että mikä peilaus me saadaan sille, että hei, että tämä on sussa ok. Ja me ollaan kummatkin niin kuin pienten poikien, sinä vähän isomman pojan niin vanhempia, niin myös niin kuin tosi tärkeässä roolissa siinä, että miten me näille meidän pojille opetetaan sellaista tiettyä niin kuin vastuullista, mutta hyväksyvää seksuaalisuutta. Niin kuin se herättää myös miettiä, että miten mulle tätä opetettiin. Kyllä. Mä tuossa samalla, kun sä puhuit, niin otin pienen tämmöinen mainoksen heitän. Nämä on seksuaalisen nautinnon kortit ja täällä on yksi kortti, nämä on siis mun tekemät kortit, jos ei ole tutut, niin täällä on yksi kortti, jonka mä luen, koska se liittyy hyvin vahvasti tohon. Kuvittele, että olet lapsi tai nuori ja olet koskettamassa itseäsi, kun vanhempasi tulevat ovesta sisään. Kuinka he reagoivat? Onko reaktio lähellä sitä, miten ajattelet itsesi koskettamisesta nykyään? Ovatko ajatukset kehostasi ja nautinnosta sinun vai jonkun toisen? Ja tämä on mun mielestä niin kuin viittaus siihen, että mitä sä tuossa puhuit, että miten paljon se vaikuttaa se, että minkälaisessa maailmassa me ollaan lapsuudessa ollut ja miten isosti se vaikuttaa meihin edelleen. Että tässä on niin isossa roolissa just se, että miten meidän kasvattajat on puhunut, miten ne on suhtautunut, miten ne on pystynyt keskustelemaan, onko sitä juhlittu vai onko se ollut, että nyt se helvetti alkoi. Niin kaikki nämä muokkaa sitä, että sen takia tämä olisi niin kuin aikuisenakin ihan äärimmäisen tärkeää ymmärtää, että meihin jokaiseen on laitettu omanlainen maaperä. Ja se ei ole pelkästään meidän muokkaama maaperä, vaan sen on hyvin, hyvin isossa roolissa ollut ne meidän kasvattajat ja se kulttuuri, missä me ollaan eletty. Ja sitten monesti aikuisena me tullaan sellaiseen kohtaan, että me huomataan, että se ei enää palvele. Että se mun tietoinen mieli ei enää allekirjoita niitä kaikkia maanmuokkauksia, mitä sinne lapsuudessa on ehkä tehty. Ja siinä me tullaan sitten, että silloin me tullaan vastuulliseksi siitä omasta, on se sitten seksuaalisuudesta, on se siitä omasta nautinnosta. Ja ennen kaikkea, mikä siellä on monesti ytimessä, on se itsensä hyväksyminen. Koska on äärimmäisen vaikea antaa itselleen lupa nauttia, ellei hyväksy itseään, ellei niin kuin kuvittele, että itsellä on joku arvo, että voi antaa yleensäkin sitä nautintoa. Just näin, että jos miettii vaikka joku häpeä, että jos meillä on heikko itsetunto ja mitä varmasti jossain määrin jälleen kerran niin kuin moni siellä täällä tunnistetaan, mutta kannetaan vaikka häpeää omasta kehosta tai omasta nautinnosta tai mistä ikinä kannetaankaan, niin häpeä on aikamoista niin kuin antidoottia sille seksuaalisuudelle ja just sille, että mä pystyn rentoutumaan tähän, että mä pystyn antautumaan tälle, on se sitten niin kuin itseni kanssa tai toisen kanssa, mutta et ehkä tässä tullaan just siihen jälleen kerran niin kuin monisyisyyteen, että miten nämä uskomukset, miten ne vaikuttaa meidän tunteisiin itsestämme ja siitä seksuaalisuudesta ja myös vaikka siihen niin kuin turvan kokemukseen, että onko tämä minussa sallittua, onko tämä minussa ok, että todella tiedän, että säkin oot biologian näkökannalta tätä opiskellut ja haluan kuulla siitä lisää, mutta jos nyt miettii, että todella, että me ollaan niin kuin biologisia olentoja, me ollaan eläimiä, joilla on niin kuin kyky olla myös paljon enemmän kuin eläimiä. Meillä on tietoisuus, meillä on niin kuin tunteet ja monia asioita, mitä eläimillä ei ole, mutta me ollaan myös eläimiä ja meissä on se elinvoiman energia, jos miettii psykologian termeillä niin id-energia, josta tulee seksuaalienergia ja aggressioenergia kummatkin. Et se vaan on osa tätä ihmisenä olemisen pakettia, jos me nähdään se kauhean pahana, tuomittavana ja kielletään vaikka sitä omaa seksuaalisuutta, niin me samalla kielletään meidän elinvoimaa ja luovuutta ja ilmaisua niin kuin muutenkin monilla eri tavoilla. Ja tämä kyllä monesti tapahtuu aika tiedostamatta ja tässä on monesti just vaikuttimina se kulttuurikasvatus, mahdollinen joku uskontotausta, mitenkään niitä tuomitsematta, mutta fakta on, että siellä maailmassa monesti seksuaalisuutta pidetään esimerkiksi niin kuin syntinä tai kiellettynä asiana, niin tutustupa omaan nautintoon siinä sitten.
Juuri näin, ja ei ole edes pitkä aika siitä, kun oli ihan teksteissä luki, siis toki puhutaan sadoista vuosista, mutta kuitenkin ei ehkä edes sadoista. No en ihan tarkkaan, en nyt pysty antamaan, mutta kuitenkin silleen niin kuin kohtuullisen vähän aikaa, jos me katsotaan sitä ihmisen historiaa, niin on ollut ihan tällaisia tekstejä, että jos sä koskettelet itseäsi, niin tyyliin sä turmelet sun oman kehosi. Et siinä on ollut niin vahvoja linkkejä siihen, että niinkin luonnollinen asia kuin itsensä koskeminen, mitä suurin osa tekee joka päivä, menee suihkuun tai käy vessassa tai missä tahansa. Mutta sitten kun siihen tulee se aspekti, että mut kun tämä tuntuu hyvältä, niin sitten se on väärin. Ja se on niinku ajatuksena niin absurdi ajatus, että se on niin luontaista meille, että meihän on rakennettu se mekanismi, että me koetaan myös nautintoa. Että se on niinku luonto pistänyt meihin, ja ei se olisi siellä, ellei sillä olisi joku äärimmäisen tärkeä merkitys. Ja nyt jos miettii sitä, että miten isosti se nautinto voi olla eheyttämässä, tai ihan jo se, että näin niinku yksinkertaisella tasolla antamassa energiaa päivään, poistamalla stressiä ja antamalla sitä kautta niin kuin ihan äärimmäisen enemmän tai enemmän voimavaroja siihen päivän, sen päivän kohtaamiseen. Et se on niin uskomattoman hieno asia, mutta sitten jos meillä on joku semmoinen hyvin, hyvin siellä syvällä joku ääni, joka sanoo, että nyt mä teen väärin. Mä annan oma esimerkin, koska tämä oli juuri näillä sanoilla, mä kuulin sen. Mä alkoin 2012 se oli varmaan, kun mä alkoin tietoisesti masturboimaan. Ja se, ennen sitä se oli ollut hyvin silleen niin kuin, tietyllä tavalla, mikä olisi oikea sana, hyvin alitajuntaista toimintaa. En mä silleen miettinyt sitä sen kummemmin. Se oli juttu, mikä tapahtui ja that's it. Mutta silloin mä alkoin tietoisesti tekemään sitä. Mä otin kaksi elementtiä siihen. Mä otin rauhoittumisen ja hengittymisen. Ja enemmän otin semmoisia pysähtelyjaksoja ja tunnustelin, että mitä musta tapahtuu. Ja se oli tosi kiehtovaa, kun mä alkoin tekemään sitä, niin varmaan ensimmäiset 10 sessiota oli silleen, että se ensimmäinen ääni mun päässä oli se, että tää on väärin. Tää on Teemu väärin. Sitten kun mä aina pysähtelin niissä hetkissä, niin mä olin silleen, että kenen ääni tää on? Että ei mulla ollut mitään hajua, että mistä se on tullut ja kenen ääni se on ja mistä mä oon sen poiminut. Mutta siellä syvällä se jylläsi ja rullasi. Ja sitten kun mä niinku tajusin näin, niin mulla alkoi vaan naurattaa, että ei ole totta. Että niinku, siellä on joku vanha kasetti, joka edelleen toistaa sitä vanhaa sanomaansa, mutta ei tämä kyllä yhtään tunnu musta todelle, että nyt on jonkun muun aika ja tervetuloa nautintaan. Mutta se oli niin hienoa, kun se oli ihan selkeä se, että tämä on Teemu pää. Kiitos, että jaoit. Ja tuo on mun mielestä tosi kuvaavaa siitä, että jos nyt miettii vaikka sitä läsnä olevaa seksuaalisuutta, niin mehän voi tulla se mielikuva, että oi, sitten on tantrisia, orgastisia hetkiä koko aika. Niin ei, että yleensä ekana nousee paska pintaan. Usein ensimmäisenä, jos sä oot läsnä ja tietoinen, niin sä huomaat, että miltäköhän mä näytän nyt ja nauttiikohan toi toinen ja just niin kuin tätä kamaa sieltä usein alkaa nousee, eli nimenomaan se haavoittuva puoli tai se epäily tai tämä kiellettävyyden ajatukset, niin jotenkin sellaisena niin kuin inhimillisenä rohkaisuna, että nimenomaan seksuaalisuus on aivan valtava itsetuntemuksen työväline, että mitä musta tulee näkyville, kun mä oon näin paljana, kun mä oon näin niin kuin eläin tarkoittaa nyt siis sitä, että ei meidän tarvitse sitä primitiivistä hinkkausta tehdä, sitäkin saa tehdä, mä sitä kiellä. Mutta jos siihen ottaa se, että mitä musta herää, mitä musta tapahtuu, niin että se tekee asioita todella näkyväksi. Ja sillä alueellahan voi myös tapahtua tosi paljon eheytymistä, ja mä koen, että silloin se on just sitä rakastelua, on se sitten itsen tai toisen kanssa, että se on myös suuri portti siihen, että mä oon kokonaisempi ihminen itse asiassa just tällä alueella, missä olen kaikista paljaimmillani monin tavoin. Kyllä, hienosti kyllä sanottu, ei oikeastaan mitään tuohon lisättävää. Mä sen verran sulta haluaisin kysyä, kun mä tuossa alussa heitin, sä kysyit ton, että mitä miehillä ehkä on semmosia myyttejä, niin mitä sä sanoisit, että naisilla on, varsinkin tällä seksuaalisuuden alueella? No, naisilla tuntuu jonkun verran olevan liittyen siihen, että se mies pitää tyytyväisenä, ettei se lähde vieraisiin, eli siitä voi tulla sitä kautta niin kuin
kontrollin väline. Toki varmasti niin kuin naisilla on erilaisia juttuja, mutta paljon liittyy siihen, että ei niin kuin sillä mun nautinnolla, ei niillä mun haluilla, mutta kunhan toi mies tulee 3 kertaa viikossa idealla, niin kaikki hyvin. Ja siis tämä on myös itselle tuttu ja surullinen niin kuin malli näin jälkeenpäin katsoa, että hei, että mä olin siinä seksissä niin kuin myös, että se on ollut iso harjoitus todella niin kuin harjoitella, antautuu sille seksuaalisuudelle. Ja kyllä mä sanoisin kanssa, että monesti naisella ne haasteet voi liittyä just siihen, että miten mä uskallan antautua tälle nimenomaan niin kuin vastaanottamiselle ja sille, että mä tavallaan oon siinä, mä niin kuin luovun kontrollista. Koska taas meidän naisten selviytymisrooliin monesti liittyy just se kontrolli. Ja tietysti sitten taas, niin kuin säkin sanoit, nämä omaan kehoon liittyvät, että miltä mä näytän ja onks mä rumaa ja nauttiiks toi ja onks mun alapää löysä, niin kaiken näköistä totta kai siihenkin liittyen. Mutta ehkä eniten törmään siihen, että miten mä pidän ton miehen tyytyväisenä ja siksi niin kuin naisia lämpöisesti suosittelen todellakin tutustua myös siihen omaan nautintoon. Että totta kai me toivotaan, että siinä, jos miettii ihan yhdyntää tai mikä se seksin muoto onkaan, mitä harrastetaan, että se on tietysti luonnollista, että halutaan, että kumpikin nauttii siitä. Mutta että se koskee sit myös sitä niin kuin naista. Ja aika monesti myös kuulee, että naisten on tosi vaikea sanoa, tai pyytää, että mikä tuntuisi itsestä hyvältä. Kuten myös, ei varmasti koske kaikkia, mutta myös se sellainen, että on vaikea sanoa ei idealla. Ja ehkä tässä voidaan puhua tästäkin vielä lisää, mutta tulee myös mieleen se, että monesti silloin, jos on vaikka tätä vaikeutta antautua, vaikeutta sanoa ei, vaikeutta kertoa mitä tarvitsee, niin voi olla, että siellä suhteessa on jotain muutakin, missä olisi hyvä niin kuin tietyin tavoin parantaa sitä turvaa tai sitä emotionaalista yhteyttä. Et usein silloin, kun meillä on riittävä turva siinä suhteessa, niin se kyky antautuu on myös niin kuin ihan toista. Ihan vitsi mahtavaa kyllä kuulla. Ja toi on jotenkin tosi tärkeä. Kiitos, kun sanotit. Ja sen verran sanoisin kyllä tuohon, että kun itsekin on ollut semmoisissa tilanteissa, missä niin jotenkin, en ehkä 20-vuotiaana sitä havainnut niin selkeästi, mutta kyllä niin jossain vaiheessa se tulee tosi näkyväksi, että milloin se toinen tekee vaan silleen semmoisesta miellyttämisen halusta. Ja niin voin sanoa niin tältä puolelta, että kun olen ollut se, ketä miellytetään, niin ei se ole kivaa sekään. Ei se tunnu niin kivalta, jotenkin niin se koko nautittavuus vähän häviää siitä. Että jollain tavalla sen pystyy aistimaan, nyt ei ole kyllä. Että sehän vaikuttaa suoraan siihen yhteyteen, että onko siinä halukkuus oikeasti olla edes mukana. Että sen takia jotenkin musta tuntuu, että edes palvele ketään. Joo, että silloin sitä suurinta rakastelua olisi vaikka just puhua tai jollain muulla tavalla kohdata, josta ehkä päästään myös siihen, että kyllä se seksi todella alkaa paljon ennen sitä, että penis meni pimppiin kohtaan, vaan että et just se, että mikä se meidän yhteys on, miten turvallinen olo tässä on, että se alkaa kyllä paljon varhaisemmin, jos mietitään, että halutaan jotenkin sellaista seksuaalista kanssakäymistä, jossa on niinku kummallakin mahdollista rentoutua ja että siellä on tilaa nousta niitä epävarmuuksia, niin siihen se turva on kyllä iso kohta. Kyllä. Ja toi on mun mielestä tärkeä pointti, että just mitä säkin jo pari kertaa tuonut esille, että just seksuaalisuus, varsinkin jos siinä on semmoinen kumppani, kenen kanssa pystyy kokemaan olonsa turvalliseksi, niin se on kyllä ihan valtava mahdollisuus myös eheyttää niitä omia seksuaalisuushaavoja. Mutta toi on mun mielestä se tärkein sana siinä, että siinä pitää olla se turvan kokeminen, koska silloin kun mennään varsinkin semmoisiin tosi syviin uskomuksiin tai jopa haavoihin tai jopa traumoihin, mitä siellä saattaa olla, menneisyydessä tullut, niin se vaatii aika turvallisen tilan, että se alitajunta päästää menemään edes niin syvälle. Ja sen takia, että jos on sellainen kumppani, kenen kanssa kokee sitä turvaa, niin vitsi mikä mahdollisuus. Että siinä on oikeasti, ja ei toki se aina välttämättä sitä kumppania tarvitse, mutta mun kokemus on se, että se on kyllä niin
kertaa 1000, kun siinä on joku toinen ihminen, kuin että sitten jumpata niitä asioita itsekseen, mikä on toki tärkeää sekin ja siihenkin kannustan, mutta sitten jos oikeasti löytyy sellainen kumppani, kenen kanssa on turvallista, niin siinä on kyllä potentiaalia. Ja mikä jotenkin hauskaa siinä on, että kun se ei tuppaa menemään niin kuin sen pelkän niin kuin ilon ja valon ja auringon kautta, vaan se on niin kuin aluksi just sitä, että pitää ehkä löytää omat rajat, sanoja, mitkä ei välttämättä ole ollut itselle helppo sanoa, ja myöntää sen, että kuinka paljon niitä haavoja siellä ehkä onkaan. Mut uskoisin, että jokainen, joka on sille polulle lähtenyt, niin voi sanoa sitten, kun se on lähtenyt se polku aukeamaan, että kannattaa. Koska sitten mehän kannetaan niitä asioita lopun elämää, ellei me kohdata niitä, koska ne sitten tulee meidän toimintamalleja ja käyttäytymisen mukana. Ja sen takia just se, että sitten kun sä kohtaat niitä haasteita, niin miten paljon se voi muuttaa sitä, että sitten sä voit valita toisenlaisia tapoja toimia. Ja se on mun mielestä vapautta. Se on enemmän tietoisemmaksi tulemista siitä omasta itsestään myös. Ja vitsi, se vaatii rohkeutta. Ja just vielä toi niin kuin sanoitkin, että jos niitä ei niin kuin kohtaa, niin ne kantaa niin, kuin niin kauan kuin niitä nyt kantaakaan, niin sitten on hyvä kysymys, että mitä se tekee sille omalle seksuaalisuudelle, että onko se seksi sitten niin kuin, vähän niin kuin korvikeyhteydelle, tai mitä siitä sitten niin kuin haetaan, niin sekin on ihan mielenkiintoinen kysymys, että mihin mä käytän seksiä ehkä niin kuin tietämättäni. Että vaikka itse niin, ja taas mietin näitä oman nuoruuden uskomuksia, että nyt on turvallinen, kun seksi on niin kuin paljon ja tiiviisti ja mutta se on ollut myös sitä kontrollia jossain määrin, että tämän alueen niin kuin täytyy toimia, koska sitten se kertoo, että meillä on kaikki hyvin. Onhan meillä kaikki hyvin idealla. Meillä on kaikki hyvin silloin, kun me ollaan kontaktissa itseemme ja että sitä riittävää emotionaalista rehellisyyttä on ja se niin kuin on tiesit sinne seksiin myös. Ai vitsi. Tämä on kyllä myös tosi kiehtovaa ja semmoinen, en tiedä uskallanko edes avata Pandoran boksi, että mihin kaikkeen me sitten, vaikka jos toi lause, että mihin kaikkeen me käytetään sitä seksiä ja mihin me kaikkeen me käytetään sitä, että me vaikka ei anneta seksiä tai me ei mennä sitä suuntaa kohti, että siinä on niin jotenkin huheijakkaa, puhutaan vallankäytöstä, puhutaan kontrollista, puhutaan, ja pakko, mä en muista ulkoa, niin se oli Henry Kissingerillä ihan loistava, valta on väkevin lemmen lääke, että se on tosi kiehtovasti sanottu, ja mun mielestä menee sinne aika primitiivisiin osiin, että miten paljon seksuaalisuudessakin on sellaisia kulmia, että miten me käytetään sitä toisia ihmisiä kohtaan. Ja toki sitä niin kuin me varmasti kannustetaan siihen suuntaan, että tehdään sitä hieman tietoisemmin ja myös eheyttääksemme omaa, mutta myös sitä toista ihmistä siinä. Mutta se on niin kiehtovaa, koska se on niin iso juttu, että mä en oikeasti tiedä kovin montaa ihmistä, jotka on täysin tietoisia sen asian suhteen. Moni ehkä jopa väittää olevansa, mutta mä silti uskaltaisin väittää, että siellä on edelleen semmoisia osia, varsinkin seksuaalisuudessa, mitkä kuitenkin vielä tulee hyvin semmoisesta tiedostamattomista, primitiivisistäkin kohdista. Ja sitten kun me mennään vielä siihen, että minkälaisia vaikka pariutumistrategioita meillä on sekä miehillä että naisilla, niin nämä on niinku, tämä on niin iso tavallaan soppa, että ei se ihme, jos meillä on vähän niin kuin purtavaa ja jumpattavaa tämän asian suhteen. Ja mä ainakin olen niin itse ymmärtänyt sen, että tämä on niin valtavan iso aihe, että mä en tiedä, pystynkö mä koskaan sitä kartoittamaan niin kuin täysin tietoisella mielellä, että mitä kaikkea siihen liittyy. Mutta se ei ole välttämättä se pointtikaan, vaan enemmänkin se, että tai mun kohdalla ei tietenkään tarvitse kuulijalla olla tämä sama, mutta mulla ainakin se on siinä, että tämä on niin iso aihe, tämä seksuaalisuus, myös mun hyvinvoinnissa. Että jos mä en koe seksuaalista tietyllä tavalla, jollain tavalla, en ehkä käytä sanaa täyttymys, mutta semmoista kohtaa itsessäni, että mä koen, että tämä seksuaalisuus tulee osaksi minua, niin se vaikuttaa ihan suoraan siihen, että miten mä vaikka toimin parisuhteessa, miten mä vaikka toimin siinä, että alanko mä vastustelemaan sitä toista, alanko mä silleen niin kuin vähän jopa vetäytymään siitä pois, koska musta on itsessä joku puute, joka sitten linkittyy siihen seksuaalisuuteen. Et sen takia mä näen tämän ihan suorassa linkissä siihen, että kuinka
kuinka hyvin voivia me ollaan, kuinka avoimia me ollaan itsemme kanssa, kuinka sinut me ollaan itsemme kanssa. Ei pelkästään tämän seksuaalisuuden suhteen, vaan yleensäkin ihan sen ihmisyyden suhteen, koska puhutaan niin isosta elämän voimasta, että jos meillä on seksuaalisuudessa jotain, mitä me ei hyväksytä, niin uskaltaisin väittää, että sitten siellä koko ihmisyydessä on jotain, mitä me ei uskalleta vielä itsellekään myöntää. Siinä tuli todella paljon, ja kiitos kun annoit tämän mahdollisuuden tässä tunnustella rönsyä, mutta se tuntui tärkeää sanoa tähän. Se oli kuule tärkeä pätkä, ja kyllä mä oon kanssa sitä mieltä, että niitä kohtia, mitä me niin kun ei itsestämme haluta katsoa, tunnustaa, niin ne elää epäsuorasti, ja siksi just niin, se onkin niin kiinnostavaa se, että voisinko mä uskaltaa olla enemmän rehellinen, mitä musta tapahtuu. Ja mua kyllä aina kiinnostaa puhua myös varjoista, mitä arvostan, että meidän keskusteluissa on, että käydään mahdollisuuksia, käydään niitä varjoja. Ja mä olin myös itse miettinyt, että mä haluaisin sunkaan puhua vähän tästä vallankäytöstä, joka on todella usein siis tiedostamatonta, mutta että se kyllä on termi, joka seksuaalisuuden alueelle hirmu herkästi liittyy. Ja jos nyt mietitään niin kuin parisuhden näkökulmaa, ja otetaan nyt stereotypia, että siinä on kaksi ihmistä, kuitenkin ehkä tyypillisin, että kahden ihmisen parisuhde, kummallakin on toki oma seksuaalisuus, mutta sitten on se suhteen seksuaalisuus, eli tämä on niin kuin kahden kohta. Et ihan siinä, missä parisuhde muutenkin kysyy sitä rehellisyyttä, kommunikaatiota, haluaa kuulla toista, niin seksuaalisuuden alueella ihan yhtä lailla ja todella. Et miten mä niin kun huomioin sua hylkäämättä itseäni, miten mä tuon itteeni esille olematta sulle niin kun jyräävä tai vaativa. Ja sit ajatellaan, että okei, et jos me ei puhuta mitenkään seksistä, et jos se on meillä siellä kategoriassa, että sen pitäisi vaan mennä omalla painollaan, niin mitäköhän se omalla painollaan sitten on? Tässä nyt ei ollut kysymystä, mutta mitä sinussa herää? No siinä oli kyllä taas niin täyslaidallinen, että tässä on niin kuin tuolissa pitelemistä, että jotenkin ulottaa tämä kaikki, koska niin kuin tämä on kyllä tosi hienoa käydä näitä keskusteluita. Tässä jotenkin tuntuu, että itsekin pääsee avartamaan, mutta jos otan yhden semmoisen kulman, että mihinhän sitä lähtisi. No jotenkin toi on semmoinen, mitä niinku, jos miettii nyt hetken sitä vallankäyttöä, niin mä esimerkiksi no ehkä on mukavampi puhua vaan omasta itsestä, niin sit pystyy ainakin seisomaan täysin niinku sanojensa takana, mutta jos miettii itse sitä, että miten on käyttäytynyt, niin aika usein on mennyt parisuhteissa silleen, että jos kokee, että saa sen seksuaalisen täyttymyksen, erityisesti seksin kautta, niin sitten on jotenkin ihan äärimmäisen helpompaa jakaa rakkautta, jakaa läsnäoloa, jakaa arvostusta. Mutta sitten jos ei saa sitä, niin on itsekin alkanut sitten, että no okei, no en mäkään anna sulle sit rakkautta niin paljon. En mäkään anna sulle ihan läsnäoloa niin paljon. En mäkään anna ihan tätä niin kuin mun arvostusta ja kunnioitusta sua kohtaan niin paljon. Että se on ollut jonkinlainen kuitenkin semmoinen hyvin, hyvin tietyllä tavalla se siellä alitajunnasta tuleva käyttäytymismalli. Ja uskaltaisin väittää, että varmasti edelleenkin sitä on jonkin verran siellä. Mutta joka tapauksessa siinä on tosi kiehtovaa, että mähän myyn ja ostan. Mä myyn sitä omaa rakkautta, niin mä ostan sitä, että hei, että kun sä annat mulle tämän, niin mä annan sulle tämän. Ja nämähän on tosi vaikeita niin kuin myöntää. Mulla ainakin on ollut itselle myöntää, että vitsi, että ei tää ole, tää mun oleminen ei vaan ole pyyteetöntä rakkautta. Että tässä on ehtoja. Ja mulla varsinkin on ollut se seksi itsessään hyvin vahva semmoinen, että okei, jos mä ton saan, sit mä annan näin. Mutta jos mä en tota anna, tai korjaa, jos mä en sen saa, niin sitten mä en tätäkin anna. Ja siinä on itsellä tosi, mikä on mun edelleen yksi haasteita ja jollain tavalla malleja, mitä tässä yritän opetella, että miten mä pystyn ilman sitä, koska eihän se voi olla pelkästään sen mun rakkauden läsnäolon hinta. Että miten mä tuon sitten, että on se tilanne mikä tahansa, niin kuinka mä tuon sitä omaa arvostusta, että se ei menisi sen vaihtokauppaamisen myötä.
Ja vitsi, mä en ole varmaan koskaan tätä näin sanonut, niin tuntuu vaikealta jopa vähän puhua tästä, mutta tosi tärkeältä, koska tässä on se vaihtokauppa, tässä on vallankäyttöä ollut myös itsellä. Hyvin tiedostamatonta ja hyvin marttyyrimaisesti, että mä oon aina pistänyt sen toisen syyksi vielä sen, että on niin kuin sun vika. Ja totta kai vielä silleen, että mä en sano sitä, eli omalla mykkämäisyydellään kuvittelen, että toinen pystyy sen sieltä lukemaan. Sille, että no, good luck with that. Että tässä tullaan siihen, että omalla painollaan, niin jos mennään, niin sitten mennään kyllä aika usein sinne mettään. Hattu pois päästä, Teemu. Ihan valtava respekti tästä jakamisesta. Just tätä se on omistaa. Hikoiluttaa. Rehellisesti itsestään ja inspiroit mua nyt jakaa jotain omia varjoja, jotka on varsinkin tullut sen jälkeen, kun on ymmärtänyt feminiini-maskuliini-aspektia ja että maskuliini olisi hyvä vähän niin kuin johtaa sitä hommaa ja bla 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 bla. Ja että kun mulla on turvallinen olo, niin sit mä oon auki. Tee se mulle, ja mä oon siihen asti vittumainen. No ei nyt sentään, en ihan näin. Mutta tulee herkästi se, että joo, mutta jos sä olisit. Että kun taas itse, kun olen tätä feminiinipuolta, niin mikä olisi mun harjoitus, että miten mä mun energialla ilmaisen vaikka kaipuuta, ilman että se on just passiivis-aggressiivista tai vaativaa. Että miten se voisi olla enempi luovaa leikkiä kuin sitä, että ei, mutta kun ei mua nyt huvita, kun sä oot tehnyt noin idealla. Ja todella taas sit nuorempana on paljon tehnyt sitä. Varmasti herkästi tänäkin päivänä voi tulla, mutta että siitä tulee se, että kun sä, tai et vähän kuin rankasu jopa. Että sä teit noin, toi loukkas mua, no en mä nyt todellakaan niin kuin halua antautua sulle. Mikä on periaatteessa tosi loogista ja ymmärrettävää, että taas niin kuin toinen varjo nuoruudesta on ollut se, että en ole kunnioittanut vaikka omaa loukkaantumista ja siitä huolimatta sitten just harrastanut sitä seksiä, vaikka en olisi oikeasti halunnutkaan. Mutta sitten on tullut tämä voimaantunut nainen, joka on niinku välillä oikeasti semmoinen, että voitko olla vähän vähemmän voimaantunut idealla. Että siitäkin voi todella tulla tosi, tosi jyrääväkin ja vaativa varjo, että ei ole niinku helppoa kummallakaan puolella. No ei todellakaan, ja toi on kyllä jotenkin hienoa kuulla. Ja mikä ehkä itsellä tulee mieleen, että niinku, aika useinhan se kuitenkin menee niin, että toki on sellaisiakin, missä kaikki on niinku heti kunnossa ja homma toimii ja dynamiikka on aina niin kuin, en mä tiedä oikeasti onko semmoisia olemassa, mutta kuvitellaan nyt, että jollain ehkä saattaa olla semmoista. Mutta realismi on kuitenkin se, että suurin osa meistä kuolevaisista, mihin ainakin mä kuulun, niin kokee sitä, että siinä parisuhteessa tulee, varsinkin sitten kun mennään tuohon seksuaalisuuteen ja varsinkin kun mennään sen ensivaiheen ohi, niin sitten siellä alkaa tulemaan sitä, että se ei välttämättä olekaan ihan niin kuin joka kerta nappiin menemään. Ei mene ihan niin kuin Strömsössä. Niin se vaatii jollain tavalla sen, että molemmat tulee jossain määrin vastaan. Ja tämä on tosi tärkeää, mitä säkin mun mielestä tuossa aiemmin jo toit, että miten sä tuut vastaan ilman, että kuitenkaan sä menetät niitä omia rajoja. Ja tämä on ihan tosi niin kuin kiehtovaa, koska sitä ei voi kukaan muu määrittää sun puolesta. Että se pitää itse vaan havainnoida ja löytää se kohta, että mitä se tarkoittaa, että mä tuun vastaan, mitä se tarkoittaa, että mä pidän rajat. Ja nämä ei ole niinku semmoisia, mulla ainakaan ei ole ollut semmoisia staattisia, vaan ne on niinku elää. Että mitä enemmän tähän niinku asiaan antaa itsessään sen tapahtua, sen elämän ja ne asiat siellä, niin ne on myös muuttuvia juttuja. Mutta jos niitä ei koskaan sitten lähde kohtaamaan, niin sitten se helposti pysyy se sama ajatus, että miten sen asian pitäisi olla. Ja toi on se, mihin mä kannustan, että varsinkin jos ihmiset on parisuhteessa tai joskus vielä menossa parisuhteeseen, että voisiko niissä jopa omissa toimissa olla semmoisia, että sä voisit pikkusen enemmän tulla sen niin kuin sun kumppania vastaan, ilman, että sä kuitenkaan niin kuin myyt itseäsi tai ilman, että sä vahingoitat itseä. Ja mä uskon, että meistä jokainen pystyy tulemaan. Mutta just se, että mitä se tarkoittaa niin kuin yksilön kohdalla, niin jotenkin ihan täys mahdoton sanoa, koska se skaala ja se niin kuin mahdollisuuksien kirjo on niin iso. Mutta niin kuin enemmänkin kannustus siihen, että sitä kannattaa
kannattaa pohtia, että miten tulla vastaan, miten pitää rajat, miten tulla vastaan, miten pitää rajat. Just toi, että se tekee siitä just sen, että on oikeasti suhde ja vuorovaikutusta, eikä nyt vaan se voimaantunut nainen tai se minä tiedän aina tarpeeni kohta, että suhteessa me tarvitaan ihan oikeasti just tätä liikettä ilman, että hylätään itsemme. Ja se kysyy kyllä tosi paljon sitä läsnäoloa kuulla, että mitä se on just tässä hetkessä. Että siihen ei ole mitään absoluuttista formulaa. Ja epäonnistumisia. Ainakin mä koen, että ne kuuluu siihen, että just se ei ole onnistumisten kautta, vaan se on välillä myös epäonnistumisen kautta. Mutta sitten kun me määritellään sitäkin, että tämä epäonnistuminen on itse asiassa mulla tämä niinku osoitus siihen, että mä pystyn epäonnistumaan ja olemaan senkin kanssa sujuu, niin sittenhän siitä tulee osa sitä oppimisprosessia. Kyllä, tästä oli jo, muistaakseni oliko jollain Gottman-instituutilla joku tämmöinen artikkeli, tutkimus siitä, että parin seksielämän jotenkin tyytyväisyyteen vaikuttaa niin kuin tosi merkittävästi just se, että miten näihin epäonnistumisiin suhtaudutaan. Ja niin kuin, että make sense ihan todellakin, että jos siellä ei ole tilaa sille, että ei aina mene putkeen, niin sitten on kyllä aika kapea käytävä, mitä pitäisi koittaa mennä siinä. Ja varsinkin, jos mietitään niin kuin pitkä parisuhde, niin siellä on monen näköisiä vaiheita. Siellä on suhteessa erilaisia vaiheita, siellä on yksilöillä erilaisia vaiheita. Saattaa tulla lapset ja sitten on oksennustauti tai mitä kaikkea siellä niin kuin onkaan, että hyväksyy just se, että se on erilaista eri vaiheissa. Ja mä ainakin itse koen, että vaan sen sanottaminen, että nyt on niin kuin tällainen vaihe ja silti osoittaa, että tämä on silti kiinnostava aihe, tämä on tärkeä aihe, että mun mielestä se on vähän laiskaa, että menkö omalla painollaan, vaan että kun ei oikein niin kuin, mä en usko siihen kauheasti millään elämän osa-alueelle, että mietitään asiat vaan menee aina omalla painollaan. Tietyissä asioissa totta kai niin hyvä rentoutua eikä suorittaa, mutta se on sitä myös vastuunottoa, että mä oon osa tätä suhdetta ja mä tuon tähän mun panoksen ilman sitä puristaa mailaa idealla. Kyllä, ja tuohon omalla painolla on kyllä ihan pakko sanoa. Voit kertoa oman mielipiteesi, allekirjoitatko tämän vai et, mutta se mitä itse on nyt tässä viime aikoina hyvin paljon havainnut, ihan jos ottaa muutaman kirjan, no esimerkiksi Wednesday Mardin, kamalasti lausuttuna, mutta keskiviikko Marttiini, eli Wednesday Mardin, niin silloin ihan loistava kirja mun mielestä, ja siinä tämä niinku uusi tutkimus, mikä sitten muuttaa aika paljon myös sitä käsitystä, että miten naiset ja miehet toimii. Että se on ehkä ollut enemmän siihen niin kuin miesnäkökulmaan keskittynyt, mutta se jotenkin muuttaa vähän sitä koko dynamiikkaa. Niin hän esimerkiksi puhuu hyvin pitkälti siitä, että varsinkin pitkissä parisuhteissa, että miehillä se on niin kuin se kiinnostus, seksuaalinen kiinnostus, se on hidasta, se laskeutuminen. Se on hidasta ja pitkäaikaista ja voi olla niin kuin kohtuu montakin vuotta, että se pysyy se mielenkiinto. Naisilla taas tyyli yhden ensimmäisen vuoden jälkeen niin hillitön alamäki alkaa siinä niin seksuaalisessa kiinnostumisessa siihen niin omaan kumppaniin. Ja totta kai siihenkin sit voi sillä niin tietoisella mielellä ja ennen kaikkea toimilla vaikuttaa, mutta jos mennään siihen niin ajatukseen, että omalla painollaan. Että kuinka monesti varmasti me molemmat ollaan huomattu se yhtälö, että sitten pari on ollut muutamia vuosia yhdessä ja sitten se seksielämä on ihan täysin hävinnyt sieltä ja sitten molemmat ehkä ajattelee, että tässä on jotain vikaa, kun todellisuudessa me pystyttäisiin näkemään se sitä kautta, että jollain tavalla se on hyvin normaali ja luonnollinenkin prosessi, koska se, että mistä me ollaan ehkä tultu silloin 100 000, 200 000, 500 000 vuotta sitten, niin silloin se dynamiikka on ollut hyvin erilaista, että ei me olla missään yksiöissä asuttu niin kuin yhden ihmisen kanssa. Että sen jo niinku hyväksyminen, että näin voi käydä, mutta just sit tullaan taas sit siihen tietoisempaan osaan meistä, että hei, mähän voin vaikuttaa tähän, mähän voin tehdä asioita, että mulla ei tarvitse pelkästään hyväksyä, että näin, se nyt on lopun elämää ja ei mulla koskaan haluta tota mun kumppania. Mutta tämä oli oikeastaan se mun kysymys sulle, että allekirjoitatko sä tuonne, että pitkistä suhteista varsinkin niin se naisen seksuaalinen mielenkiinto on nopeammin tippuvaa kuin miehen? No, kyllä mä uskaltaisin allekirjoittaa.
Ja tässä kohtaa tuntuu se biologia myös sikäli niin kuin vähän kiinnostavalta näkökulmalta, että niin kuin tiedetään, niin siinä alussa niillä hormoneilla on ihan niin kuin valtava vaikutus. Että sehän voi olla just niin kuin joillakin, totta kai ihmiset on tässäkin erilaisia, että 3 kertaa seksiä päivässä, ja on niin kuin todella sitä niin kuin kuhertelua siellä, täällä, tuolla, ja onneksi se vaihe myös menee ohi, koska se on aika rankkaa, jos pitää elämässä jotain muutakin tehdä, ja ne hormonithan paljon myös ihan niin kuin pyrkii siihen, että suku jatkuu. Ja tämä menee ihan pikkasen sivuraiteille, mutta mä haluan tuoda tämän silti esiin niin kuin naisnäkökulmasta, että biologian puolesta jo nainen on tosi taipuvainen lähteä sitoutumaan mieheen, kun siellä on ollut niin kuin seksiä, että on ollut tätä intiimiä läheisyyttä, niin nainen tosi herkästi lähtee sitoutumaan mieheen. Ja tästä syystä naiselle semmoinen kasuaali seksi niin ei välttämättä ole niin kuin psyykkisesti hyvä, koska todella herkästi lähtee sitoutumaan mieheen. Ja mä en sano, että se ei ole hyvä asia, että se olisi kielletty, mutta vaan tunnistaa se, että sit mä ainakin harrastaisin seksiä ihmisten kanssa, ketkä on mulle oikeasti hyviä idealla. Että sitten ei tule sellaista järkyttävää ghostaus-dumppausta. Jälleen kerran emme voida sitä kontrolloida, mitä muut tekee. Mutta että vaan naisen biologia toimii näin, että et lisäännytään ja mä lähden sitoutumaan suhun. Sä pidät siitä huolta niin kuin musta ja lapsesta. Ja taas sitten miehen biologia, niin se on tullut jatkaa sukua ja just se sitoutuminen on toisenlaista. Et miehen kohdalla taas se sitoutuminen kysyy paljon enempi tietoista päätöstä. Et nyt mä lähden niin kuin levittää tätä mun siementä ihan niin kuin kaikkialle idealla. Ja kysyn sinulta tässä kohtaa, että allekirjoitatko sä tämän tai tunnistatko sä tätä? No tuohon viimeiseen on ehkä helpointa vastata, siihen ensimmäiseen voi olla vähän vaikeampi, mutta tuohon viimeiseen niin ehdottomasti koen sen, että niin se pitää tehdä tietoinen valinta, koska jossain vaiheessa se biologian jeesi loppuu. Ja sitten on, niin sit on oltava muitakin syyt, että jos on ainoastaan se biologinen syy, niin sitten sen tietää, että miten siinä omalla painollaan käy. Että, joo. Et kyllä mä koen, että siinä pitää löytää sit joitain muita motiiveja siihen, että miksi mä haluan olla ton ihmisen kanssa. Ja sitten löytää ehkä erilaisia strategioita siihen seksuaalisuuden joko uudelleen herättämiseen tai sitten ihan siihen ensimmäiseen herätykseen itsessään, että et niin jos mä mietin vaikka tämänhetkestä parisuhdetta, niin joka on siis ensimmäinen avioliitto, missä olen, niin kyllä se oli ensimmäinen niin valinta, minkä mä tein, että hei, tämän naisen kanssa mä haluan perhettä alkaa rakentaa ja perustaa, ja se pitää tehdä valintana, ja eka kertaa pystyin sanomaan, että kyllä näin täytyy tehdä. Ja sitten taas se ei poista sitä, koska mäkin on hyvin, koen ainakin oloni, kohtuullisen terveeksi ja hyvinkin seksuaaliseksi olennoksi, niin jatkuvastihan semmoinen niin kuin luonnollinen osa minusta reagoi tähän ympäristöön, eli siis toisiin naisiin. Se on niin kuin väistämätöntä. Mä en enää tappele sitä vastaan, että nyt musta on jotain väärin, kun toi kävelijä näyttää tuossa ihanassa hymyssä, niin ei, se on silleen, että it is what it is. Hienoa, että mun niin kuin, keho on terve, että se havainnoi tätä ympäristöä sille. Mutta mulla on tehtävä tietoinen valinta, että en mä voi lähteä siihen mukaan. Sen alkuimpulssin jälkeen, kun mä havaitsen sen, että kiva meininki tuolla. Sitten on silleen, että se oli kiva meininki ja se meni. Et siinä tullaan siihen, että mulla meni ainakin tosi pitkään siihen, että mä hyväksyin sen, että mussa on se. Eikä mä en usko, että mä koskaan tuun sitä poistamaan tai kitkemään itse. Niin kun mä en enää koe sitä tarvetta. Et mun mielestä se on vaan hienoa, että meissä on tietyt impulssit, mutta koska me eletään 2000-luvulla, jossa jollain tavalla pystytään tietoisesti myös muokkailemaan tätä hommaa, niin sitten me tullaan siihen, että mä valitsen, ja se on aina valinta. Että ootko sä yhden ihmisen kanssa, ootko sä avoimessa suhteessa, missä on useita. Että jos se tulee valintana, niin great, mutta jos se tulee semmoisena niin umpimähkäisenä sattumana, niin sitten siinä on varmasti paljon semmoisia ristiriitoja, varsinkin omia sisäisiä ristiriitoja, minkä kanssa voi olla vaikea elää sitten. Mm.
Tosi tärkeä pointti ja just se, että tämä on se biologiaosuus ja meidän ei, niin kuin säkin sanoit, kannata taistella sitä vastaan, että musta ei saisi käydä näin, vaan nimenomaan, että hei, tämä on se mun biologiaosio ja sitten mussa on se kyky tehdä se tietoinen valinta siitä sitoutumisesta ja myös just siitä, että mä vaikka haluan tässä liitossa panostaa seksuaalisuuteen ja ymmärrän, että se kysyy tiettyä niin kuin, vähän niin kuin sellaista niin kuin kitkaakin kohti menemistä tai sitä, että joskus niin kuin, se ei ole aina, että niin kuin tuntuu siltä, vaan että joskus lähdetään kohtaamaan, vaikkei nyt aina just tuntuisi siltä, ja sitten katsotaan, että mitä siinä tapahtuu idealle. Tämä on kauhean mielenkiintoista just, että niin kuin seksuaalisuuskin kysyy todellakin mun mielestä sitä harjoittelua ja niitä tietoisia valintoja, ja se olisi myös aika rankkaa elää aina vaan niiden viettiensä varassa, niin jotenkin just siihen, että se on ehkä kiinnostavinta, että kenen kanssa mä haluan tehdä sen valinnan, ja kenen kanssa mä tunnen, että on oikeasti meille yhteinen kiinnostava asia, eikä just vaan se, että no menkää omalla painolla ja kyllä. Ja toi on mun mielestä semmoinen kulma, että vaikka puhutaan seksuaalisuudesta ja tässäkin on seksiin viitattu useamman tai rakasteluun useamman kerran, niin sekin on kuitenkin semmoinen kenttä, mikä mun mielestä vaatii aika paljon sitä, että myös sanottaa ja käy keskusteluita, varsinkin jos on kumppaneita, niin toki jos on yhden niillä juttuja, niin sitä keskustelua ei välttämättä hirveästi ole, mutta jos on pitempiaikaisia kumppaneita, niin sitten jollain tavalla, että uskaltaa käydä keskusteluita, uskaltaa kohdata vaikeitakin keskusteluita, koska ei ne välttämättä ole edes niin vaikeita. Ne on vaan ehkä sieltä mielestä tulevia ajatuksia, että tämä nyt on jotenkin väärin puhua. Mutta sitten niinku tämmöisenä vertauskuvallisena asiana, että jos sä jonkun ihmisen kanssa pystyt harrastamaan seksiä, lempimään, rakastelemaan, niin miten ihmeessä sä et pysty sen ihmisen kanssa puhumaan siitä? Että silleen, että sähän meet jo siinä niin kuin aktissakin hyvin lähelle toista, niin eikö se puhuminen olisi aika helppoa jopa sen jälkeen. Mutta jostain syystä näin ei ole, koska meillä on aika paljon edelleen, en tiedä onko ne tapuja vai onko ne vaan jotain mörköjä, peikkoja, mitä siellä nyt onkaan. Mutta sen niin kuin sanottaminen, niin se voi olla äärimmäisen tärkeää. Ja se voi olla myös niin kuin jollekin helpottavampaa, että sen aloittaa itsekseen. Että käy vähän läpi, kirjoittelee vähän ylös, tutustuu siihen, että mitä siellä on, niin ne voi olla tosi isoja avauksia siellä oman seksuaalisuuden kentällä. Ennen kaikkea myös siihen, että ei pelkästään nyt siihen aktiin pelkästään mietittynä, vaan siihen, että vapauttaa sun niin kuin koko elinvoimakapasiteettia, mikä on ehkä pikkusen jumissa sitten monesti meidän itse kullakin. Kyllä, mä oon samaa mieltä, että on taas asia sille listalle, että hitto nyt tällä 2020-luvulla, niin meidän pitää ihan oikeasti uskaltaa alkaa puhua tästä aiheesta enemmän niissä suhteista. Mitään ei tietenkään pidä, mutta että niin kuin rohkaisu sille, että tämä on aihe ihan siinä, missä moni muukin. Ja just niin kuin lähelle tuleva aihe, että se on melkein jopa niin kuin outoa. Että miksi me ei puhuta tästä? No tietysti varmasti siksi, että se on niin haavoittuva ja herkkä aihe. Ja se vaatii just sitä turvallista vähän niin kuin kehikkoa ympärilleen ja sen luomisesta ehkä onkin sitten viisainta aloittaa. Kyllä, ja oma semmoinen ehkä kannustus olisi, että hyväksytään enemmän ja enemmän sitä, mitä me ollaan sisältäpäin, myös sitä seksuaalista osaa. Ja mä itse niin kuin, jotenkin olen äärimmäisen kiehtoutunut siitä meidän primitiivisestä osastakin. Toki tämä niin kuin myös se, että ollaan tietoisimpina asioista, on yhtä kiehtova, mutta mulla on ollut kuitenkin myös tosi paljon haasteita siihen niin kuin primitiivisyyteen pääsemissä. Ja sen takia niin kuin esimerkiksi, jos ihmiset näkee kuvia miesten viikonlopuilta sun muusta, niin se on tosi usein uudetaan ja se aggressio on läsnä siellä. Ja mulle se on ihan suoraan siihen, että niin kuin, mä haluan tutustua enemmän siihen primitiiviseen osaankin ja sen sijaan, että mä hylkäisin ja kitkesin sen pois, mä otan sen mukaan ja integroin tähän niin kuin 2000-luvulla osaksi itseäni, koska tosiasia on se, että me eletään aika kesyssä ympäristössä ja sille niin kuin primitiivisyydelle ei ole aina tilaa ja
mä oon itse ainakin hyvin vahvasti sitä mieltä, että me tarvitaan sitä osaa myös. Ja sitten monesti se voi olla myös osana sitä seksuaalisuutta auttamassa jopa siihen, että me päästään kiinni myös siihen primitiiviseen osaan. Ja toki tämä on se, niinku, mikä mulla kiehtoo, että se ei tarvitse kaikilla kuulijoilla olla se sama, mutta se pääpointti, mitä mä halusin tässä sanoa, on just se, että hyväksytään sitä, mitä me ollaan. Et ei aina tapella sitä vastaan, vaan oikeasti hyväksynnän kautta. Ehkä jopa ruvetaan kunnioittamaan sitä, että mitä meille on annettu. Mä oon tosta kyllä täysin samaa mieltä ja kiitos, että sä teet sitä työtä, joka oikeasti haastaa ihmisiä vähän sille, tai ei ehkä vähänkään, mutta just sille epämukavuusalueelle, että hei, että mulla on ääni, mä voin karjua, tai mus on myös tää osa. Mä tiedän, että sun työ ei ole, että sus on vaan se osa, vaan nimenomaan tää on yksi osa. Sitten täällä on nää niin kuin muutkin, ja mun mielestä on nimenomaan tervehdyttävää, että sitä osaa ei tarvitse pelätä. Että se ei lähde ottaa hallitsemattomalla tavalla valtaa, kun me nimenomaan uskalletaan tutustua ja niin kuin sä sanoit, integroida sitä itteemme. Sehän on itse asiassa todellisuudessa niin päin, että se mitä me kielletään ja musta ei ole, niin se ryöpsähtää sieltä sit niin kuin sellaisten korkojen kerran joskus, että se on niin kuin, mä sanoisin, että se on vaarallisempaa, nyt vähän ehkä provokommentti, mutta että se on meille usein tuhoisampaa kieltää sitä, kun tutustuu siihen jotenkin turvallisissa paloissa ja ohjatusti ja huomataan, että vitsi lähti muuten elinvoima liikkeelle, että juoksi sitten pikkuspurtin tai tanssi hetken villisti tai mitä tekikään, niin lähtee, jokin lähtee itsessä liikkeelle ja se on siistiä. Kyllä. Mä luen vielä täältä yhden toisen kortin, kun näitä oli mukavasti tässä. Ajatuksesi ja fantasia ovat täysin normaaleja. Sinä olet normaali, vaikka ajattelisit mitä. Teostasi otat vastuun. Kaikkia ajatuksia ei tarvitse eikä pidäkään toteuttaa. Silti ajatuksesi ovat normaaleja. Sinä olet normaali, seksuaalinen olento. Hyväksy ajatuksesi, niin vapautat paljon energiaa. Eli tuossa me mun mielestä tullaan just siihen kohtaan, että me koetaan, me fantasioidaan, me ajatellaan vaikka ja mitä. Ja jossain mittasuhteessa ne on kaikki ihan täysin ok. Mutta siinä kohtaa se meillä tulee se vastuu, että mitä me tehdään, miten me toimitaan, mitä me viedään sinne ulkomaailmaan. Ja siinä tulee se vastuukohta. Et mun mielestä se on ihan äärimmäisen tärkeä semmoinen, että vapautetaan sitä, mitä me ollaan sisällä ja koetaan sisällä ja hyväksytään se, mutta siinä kohtaa otetaan vastuu, kun me tuodaan sitä tähän ulkomaailmaan. Toi on niin aamen kamaa. Mä aina sanon, että sä et voi tuntea väärin, niin tää on niin kuin jatko, että sä et voi ajatella väärin, sussa ei voi olla vääriä impulsseja ja me ollaan vastuussa siitä, että miten me toimitaan, että iso alleviivaus. Ja hei, tässä kohtaa mä vinkkaan, mä haluan vielä yhdestä asiasta Teemu sulta kysyä, mutta vinkkaan jo, että meillä on siis Teemun kanssa tänä sunnuntaina tulossa webinaari, jossa puhutaan feminiini- ja maskuliinienergioista, eli käytännössä miehenä ja naisena olemisesta, nimenomaan sen itsetuntemuksen kannalta, mutta myös suhteen kannalta. Niin sinne lämpöisesti tervetuloa mukaan, jos kutsuu. Linkki siihen löytyy tuolta mun biosta. Ja sitten pidetään Teemun kanssa 3.4. niin kotiretriitti teemalla elinvoimainen ja inhimillinen parisuhde ja seksuaalisuus. Eli jos nämä teemat, mistä ollaan Teemun kanssa juteltu, niin kiinnostaa, niin lämmin suositus, oot sitten yksin tai suhteessa, niin uskallan väittää, että tuut oppimaan ja kokemaan paljon. Onko Teemu sul jotain, mitä sä haluaisit näistä meidän tulevista jutuista vielä sanoa? No yksi semmoinen, mitä mä en ole kyllä varmaan vielä missään tuonut esille, niin on jollain tavalla, mä yritän sanoa tämän sille, että mä en syyllistäisi kuulia, vaan enemmänkin kannustasin siinä, että mihin me ohjataan niitä meidän fokusta, varoja ja yleensäkin energiaa, niin se tulee kasvaa. Niin ihan siitä, kun mä mietin tuossa yksi päivä, että nyt kun me ollaan niin paljon kotosalla ja kaikilla on kaikenlaisia palveluita ja tosi usein ne on semmoisia ihan valtavan massiivisen isoja, on se sitten just Netflixit, Spotifyt, sun muut,
Ja just sitten, niin kun mä mietin vaikka meidänkin juttuja, niin me ollaan aika siellä niin kun ruohonjuuritasolla ja pieniä vaikuttajia, mutta niin kun kannustuksena siihen, että jos nämä hommat yhtään niin kun resonoi ja koet, että näissä on mitään järkeä, niin tuu messiin, koska silloin sä ohjaat myös sitä niin kun omaa varallisuutta meidän hommiin. Ja se niin kun taas vie tätä hommaa eteenpäin. Et jotenkin semmoisena, että ei silleen, että nyt sulla pitää, että älä anna niille monikansalliselle yhtiöille rahoja, vaan anna ne meille. Vaan enemmänkin siinä ajatuksena, että kun meillä on täällä niin kuin Suomen maassakin ihan valtavan hyviä juttuja, mutta tosi usein me niin kuin pistetään niitä meidän omaa fokusta ja ihan niin kuin rahallista panostusta ulkomaille. Eikä siinä ole mitään väärin, mutta just sitä voi fiilistellä sitten sitä kauttakin, että miten hienoa se on, että kun me saadaan täällä niin kuin tuettua toinen toistamme, niin tervetuloa mukaan. Älä tuu sen takia, että sulla nyt pitää meille maksaa jotain, vaan tuu sen takia, että kun sä tuut, niin sä saat itselle hyötyä ja sä tuet myös tätä meidän toimintaa. Ja me uskontaan, että pystytään varmasti myös tulevaisuudessa antaa sitten taas enemmän. Niin tuetaan toinen toistamme, koska nämä on niin kuin meille semmoisia intohimon asioita, niin se olisi hienoa, että sit saadaan siitä vielä se tuki, joka sit mahdollistaa, että me voidaan tehdä tätä vielä ensi vuonnakin. Tämmöinen ajatusrypelmä tuntui tärkeältä sanoa. Kiitos, että sanoit. Ja mä rohkaisen vielä sen perusteella, mitä palautetta ollaan saatu aiemmista, että jengi on ollut hyvin tyytyväistä, niin senkin perusteella uskallan suositella. Ruvetaan hei Teemu kohta lopettelemaan, mutta mä en vielä ihan heti malta, koska haluan vielä vinkata, että Teemulla on ihan huikea blogikirjoitus, jonka ihan eksaktia nimeä mä nyt muista, mutta olisiko se ollut, että nainen kolme asiaa, mitä mies kaipaa seksiltä. Neljä. Voi ei, mä kirjoitin vaan kolme itselleni ylös. Muistatkohan se neljännen? Nyt katsotaan. En muista varmaan. Saattaa se olla kolmekin, kun yksi toinen. No, anyway, kolme mä tai neljä. Mä sanoisin, että se oli kolme, koska sulla oli joku toinen, joka oli neljä asiaa. Totta, ehkä. Totta. Hyvin todennäköistä. Ei lyödä vetoa vielä. Ei. Hirmu suurista summista, mutta sä olit laittanut, että yksi asia, mitä mies kaipaa rakastelulta ja seksiltä, että mies kaipaa ennen kaikkea tulla hyväksytyksi. Sitten toinen asia oli, että mies kaipaa palvella. Ja kolmas asia, mitä jotenkin pyysit naisia muistamaan, että miehilläkin on haavoja seksuaalisuuden alueella. Mä suosittelen kaikki, että käykää lukea se kirjoitus, mutta vielä Teemu, haluatko näistä sanoa jotain näistä teemoista? Me ei tästä palveluaspektista olla puhuttu siihen, tänään, siihen vaikka mä siitä, jos sä sanoisit jotain, ja niin olisi ihan huikeeta. Joo, tuo oli itselläkin mielessä, että tosta olisi kiva vielä muutama sana sanoa, ja mä ehkä siinä toivottavasti myös jollain tavalla haastan, koska monesti ihmisillä on semmoinen stereotypiallinen ajatus, että se mies haluaa vaan sitä seksiä ja se ajattelee oma itseään. Ja mun kokemus on taas sitten myös hyvin erilainen, ei pelkästään niin kuin oman itseni kautta, vaan ihan niin kuin se, mitä on opiskellut ja mitä on toisilta miehiltä kuullut, niin lähes kerta toisensa jälkeen sieltä tulee se, että se mies itse asiassa haluaa palvella. Se haluaa tuoda sille naiselle tai kumppanille, mikä siellä nyt onkaan sitten, niin se haluaa tuoda sitä mielihyvää. Et ei se ole niin itsekäs otus, mitä ehkä sit monesti maalataan. Ja sitten mikä tuossa seksuaalisuudessa on niin kiehtovaa, varsinkin tuommoisessa tosi intiimissä aktissa, että kun se avaa miehen sydäntä parhaimmillaan, ei toki aina, mutta parhaimmillaan se avaa just sitä sydäntä ja kokemaan sitä rakkautta, niin silloin se usein enemmän ja enemmän haluaa pyyteettömästi myös seksuaalisesti palvella. Ja tämä on mun mielestä semmoinen kiehtova teema, mitä niin kuin joku, en mä tiedä mikä se käytäntöosuus olisi tässä, ehkä pikkusen vaan muuttaa sitä stereotypista ajatusta, että ei se mies ole pelkästään niin itsekäs otus, ja totta kai saman hengenvetoon on miehiä, jotka on hyvin itsekkäästikin liikenteessä, koska meitä on monen juna. Mutta se niin kuin ajatus, että jos sä haluat niin kuin palvella, kun sä puhuit jossain vaiheessa tuosta, että niin kuin haluat sille miehille sitä mielihyvää, niin mun mielestä paras tapa on nauttia niin paljon itse kuin mahdollista, erityisesti naisena. Et jos sä naisena uskallat heittäytyä siihen niin kuin nautinnon virtaan, niin mun mielestä se on paras seksuaalinen lahja, koska silloin sä palvelet itseäsi ja se usein palvelee myös semmoista miehen perustarvetta palvella sitä naista myös seksuaalisesti, niin
se vaatii molemmilta aikamoista luottamista ja aika lailla avautumista, mutta mun kokemus on, että se on mahdollista ja aika usein miehillä myös toiveena, että näin pääsisi tapahtumaan. Ja mä rohkaisen naisia uskaltautuu antautua sille ja uskaltautuu sanoa kyllä sille omalle nautinnolle. Ja nimenomaan se on niin kuin huikea tunne tunteessa, miehen jotenkin vilpitön halu palvella. Se on suuri lahja, se on todella suuri lahja, ja joka voi naisessa avata taas sellaisia portteja paikkoihin, jonne ei itse pääse. Et huikeeta, kiitos siitä. Mahtavaa, kuulostaa hyvältä. Oh, valtava kiitos Teemu, ollaan päälle tunti taas turistu, mutta me jatketaan sunnuntaina sun kanssa feminiini ja maskuliini teemoilla, ja vielä vinkkaus sinne, että lämpöisesti tervetuloa mukaan. Tosiaan ilmoittautuu pääsee www.inhimillinenitsetuntemus.fi ja sieltä tulevat webinaarit tai sitten tuolta mun bion linkistä, niin sieltä myös. Ja Teemu on muutaman kerran näyttänyt noita seksuaalisen nautinnon kortteja. Mä muistelisin, että ne on nyt myös Hidasta elämää -sivustolla tarjouksessa. Onko peräti, mun mielestä siellä on aika hyväkin tarjous korteista, että jos yhtään kiinnostaa, niin niitä myös sieltä poimimaan. Mut suuri kiitos Teemu taas sun ajasta ja tästä keskustelusta. Iso kiitos sulle. Tämä oli kyllä äärimmäisen hyvä ja hedelmällinen keskustelu näitä sanoja nyt käyttääkseni, mutta tätä mun mielestä se on parhaimmillaan, että ollaan avoimia ja aina sun kanssa on tosi antoisaa kyllä käydä. Tuntuu, että ajatusnystyrät pääsee vaan kasvamaan ja kehittymään, niin nämä on tosi tärkeitä kyllä myös itselle. Kiitos, kiitos kaikesta, mitä sä jaat, ja mukava kyllä tehdä näitä yhteisiä juttuja, niin innolla odotan taas sunnuntaisetti. Niin minäkin. Kiitos sulle. Ja nyt mä painan täältä tämän pois, ja kun on kovasti tallennetta toivottu, niin mehän se heti laitetaan liikkeelle. Moikka kaikille. Kiitos, että olitte mukana.